Myötätuntoa ja lempeyttä itselle. Pysähdy hetkeksi. Etsi hyvä paikka kuunnella tämä harjoitus. Ota hyvä asento ja rentoudu. Voit sulkea silmät, jos se tuntuu hyvältä. Anna leuan ja hartioiden rentoutua. Ja hengitä muutaman kerran tietoisesti syvään. Tunnustele hetken aikaa, miltä keho tuntuu tässä hetkessä. Miltä vaatteet tuntuvat iholla? Ja millaisia tuntemuksia kehossa on muuten? Kokeile sitten, voisitko ottaa avoimen asenteen. Olla lempeä ja myötätuntoinen itsellesi. Myötätunnolla tarkoitetaan sitä, että tunnistaa toisissa ihmisissä ja itsessään vaikeudet. Tunnistaa ne ja haluaa auttaa. Helpottaa oloa ja tilannetta. Toista ihmistä kohtaan voi olla helpompi tuntea myötätuntoa kuin itseään kohtaan. Mutta itseä kohtaan se on erittäin tärkeää. Se on itsensä rakastamista. Niiden kohtien ja ominaisuuksien rakastamista itsessä, jotka ovat jääneet vaille rakkautta. Meissä kaikissa ihmisissä asustaa vaativa mieli, joka pyrkii ohjailemaan meitä. Pitäisi tehdä enemmän ja paremmin. Joskus vaativa mieli on jopa kohtuuttoman vaativa. Ja vaativaa mieltä vastaan toimii myötätunto. Itsen myötätunto. Myötätunnolla on kykyä kannatella meitä siinä tilanteessa, missä me olemme. Kun huomaa asettavansa itselleen vaatimuksia, voi hyvän tahtoisesti ja myötätuntoisesti suhtautua siihen. Hyväksyä oman keskeneräisyytensä, olla myötätuntoinen ja kysyä itseltään, voisinko vaatia tässä hetkessä vähemmän. Miten vahvistaa itsen myötätuntoa? Kysy itseltäsi, mitä minä haluaisin kuulla? Millaisia sanoja minä haluaisin kuulla? Ja voit sanoa ne itsellesi. Usein. Myötätuntoharjoituksena itselle ja toisille voi toistaa monenlaisia lauseita. Minä toivon sinulle kaikkea hyvää. Toivon, että olet onnellinen. Minä toivon sinulle kaikkea hyvää. Toivon, että olet onnellinen. Samalla tavalla voit sanoa itsellesi tai käyttää niitä sanoja, joita sinä haluat kuulla. Ajattele itseäsi pienenä lapsena ja sano itsellesi, toivon sinulle kaikkea hyvää. Toivon, että olet onnellinen, pieni lapsi. Ajattele sitten,
jotain sinulle rakasta ihmistä. Ja sano hänellekin. Toivon sinulle kaikkea hyvää. Toivon, että olet onnellinen. Ajattele sitten jotain melko tuntematonta ihmistä, jonka tapaat usein kadulla tai jossakin muussa yhteydessä. Ja sano hänelle, toivon sinulle kaikkea hyvää. Toivon, että olet onnellinen. Ajattele sitten vielä jotakuta ihmistä, josta et niin pidä. Tämä voi olla vaikeampaa. Sano hänelle niin myötätuntoisesti kuin pystyt. Toivon sinulle kaikkea hyvää. Toivon, että olet onnellinen. Lopuksi ajattele kaikkia ihmisiä, jotka asuvat sinun kaupungissasi. Kaikkia ihmisiä, jotka asuvat Suomessa. Ja kaikkia, jotka asuvat koko maailmassa, tällä maapallolla. Voit ajatella myös luontoa ja eläimiä. Ja sano heille, toivon meille kaikille kaikkea hyvää. Toivon, että olemme onnellisia. Minä sanon vielä sinulle. Toivon sinulle kaikkea hyvää. Toivon, että sinä olet onnellinen. Hengitä vielä muutaman kerran tietoisesti syvään. Sitten voit vähitellen lopettaa ja avata silmät. Ota mukaasi päivään lempeyden ja myötätunnon asenne. Katso itseäsi ja muita myötätuntoisilla silmälaseilla. Kiitä itseäsi tästä hetkestä. Kiitos.